No niin, tervetuloa Pieni pala elämää -jaksoon ja kiitos Juha, kun sain sut vieraaksi. Elikkä me ollaan nyt, kerro Juha, missä? Me ollaan Radissonissa, eli Oulun Radissonissa ja semmoisessa mokkakabinetissa, josta voi sanoa, että on aivan valtavan hyvät näköalat tuohon suistoon. Nyt siellä on vähän hämärää, mutta niin, jos joskus tuutte pitämään palaveria, niin tämä on kyllä yksi Oulun parhaita paikkoja. Aivan mahtava. Ja meillä on taustalla ihan oikeasti katukuva, että se ei ole mikään semmoinen seinä eikä semmoinen, että siellä on Oulun kaupunkia takana. Eli miksi me istutaan nyt tässä, niin mä oon pyytänyt Juhaa tähän ohjelmaan haastateltavaksi siitä syystä, että lastensuojelu on mun sydäntä todella lähellä. Perhekodissa 8 vuotta tulee 9 vuotta täyteen on perhekotinuorten kanssa tehnyt töitä ja sitten opiskellut sosiaalialalla, että nyt ei tarvi enää kauaa mun, niin mulla on sitten ammattikorkeakoulustakin siltä puolen paperit taskussa. Niin mä kiinnostaa sitten, koska mä tiedän, että sulla on elämä mennyt siellä alkupäässä vähän eri lailla. On se varmaan loppupäässäkin, mutta sulla on kokemusta kuitenkin tämmöisestä maailmasta, niin jotenkin haluan tuoda esille sitä, että sä oot näkyvällä paikalla ja tykätty ja menestynyt mies, niin taustallahan voi olla, että et vähän niin kuin nuorillekin sitä signaalia, että elämä ei ole menetetty siinä vaiheessa, että jos me ollaan perhekodissa tai varsinkin kun lapsilla on se, että se ei ole oma syy, että siellä kotona ei ole hyvä olla ja niin kuin näin, että se ymmärrettäisiin. Kyllä. Mulla on sillä erikoinen tausta, että synnytyslaitokselta ensikotiin ja ensikodista lastenkotiin ja lastenkodista sitten sijoitukseen tuonne maalle ja tunnistan kyllä tuon hetken ja tilanteen, että niin silloin aikanaan 60-luvulla sijoitettiin meitä lapsia sinne, niin mehän ei oltu sama-arvoisia lapsia kuin muut. Me tehtiin töitä kovasti ja voi sanoa, että pelkästään rakkaudesta kaikkia ei otettu, mutta mulla oli ihan hyvä sijaisperhe ja olen siitä tietenkin iloinen, että olen oppinut työtä tekemään ihan pienestä. Joo, vaan tuo koulukäynnin vuoksi, niin nyt perehtynytkin siihen historiaan, niin siellä on aika rajuja juttuja, että siellä on lapset oikeasti olleet ihan kunnon työleirillä ja jopa sitten kohdanneet väkivaltaa. Ja niin kuin ajatellaan, että joku 5-vuotias lapsi, niin sitä kovasti komennettavaan töihin ja ei se ole lapsen elämä, mutta sulla on ollut sitten, että semmoinen rakastava ympäristö siinä. No kyllä, kyllä. Ja itse olen 4 tytön isä ja 3 pojan pappa ja kyllä mä tytöille olen sanonut, että pitäkää poikia sylissä, että selkeästikin on nähtävissä, että se, miten se asia rupeaa menemään huonosti, niin liittyy olennaisesti siihen ihan varhaislapsuuteen ja sen jälkeen se aikaa, että lapsia pitää sylissä ja huolehtia ja hoivata ja rakastaa ja kannustaa ja kehua. Eli se antaa sen perustan sille lapselle ihan loppuelämäksi ja se on äärimmäisen tärkeä. Joo, se on ihan oikeasti, se on tärkeä asia. Nyt tässä työn tuoksinassa ja opiskelussa olen huomannut sen, että kuin oikeasti iso merkitys sillä on. Sillä on niin valtava merkitys, että se 30-vuotiaana, 40-vuotiaana, 50-vuotiaana saattaa nostaa sieltä päätään se lapsuudessa koettu joku asia. Se, ja kun se on ennen ollut, että pitää kokea jotakin julmuutta tai jotakin, että lapsi saa traumoja ja se näkyy aikuisena. Eikö se on juuri tuo, että se voi näkyä myös monenlaisena käytösmallina ja itselle vahingollisena käytösmallina, että sä et ole saanut sitä syliä, sua ei ole kuunneltu, sua ei ole kehuttu. Kyllä joo, ja voi sanoa, että niin sitä pitää sitä pikku Juhaa ja pikku Hannaa hoitaa ensin ja sitten vähän katsoa näitä tämän päivän tarpeita, että pitää saada se lapsuus jossakin vaiheessa perkattua semmoiseen asentoon, että voi ajatella, että tämä olikin mulle voimavaraa. Ja hieno asia, että mulla on käynyt ja sattunut näin. Kyllä. Mä jäi kiinnostaa se, että sanoit, että töitäkin tehtiin ja oli hyvä kasvuympäristö. Eli miten sä osallistuit niin kuin siihen aikaan töihin ja minkälaisia sun päivät siellä lapsena oli? Joo, sehän oli, isät ja äitit ei kyllä leikkineet lasten kanssa, mutta se oli työn tekeminen, eli oltiin työpaikalla, oltiin navetassa, oltiin, tehtiin heinää, tehtiin halakoja, oltiin jotakin tekemässä, vaikka sitä halakua kantamassa sinne pinnoin, että ihan pienestä pitää, niin tehtiin töitä ja tavallaan se oli semmoinen
leikkiä ja oppii myös sitten arvostaa. Tulihan siinä semmoinen tunne myös, että okei, että mä pystyn ja mä olin tässä apuna. Ja vielä jos joku vielä sattuu vähän kehumaan vahingossa, että on se tuo Juha kova poika kantaa noita puita, niin sehän tuntuu tosi hyvä. Kyllä. Joo, kyllä mä näen sen, että just niin kuin kotityöt ja tämmöiset, jos on maatila ja tämmöistä, niin kyllä lapsi kuuluukin sinne, että se on semmoista yhteisöllistä tekemistä. Ja siellä saadaan just, sanot hyvin, että niitä onnistumisia ja siellä ollaan yhdessä ja tehdään. Että ei niin kuin valitettavasti tänä päivänä on paljon sitä, että se some esimerkiksi vie sen vanhemman ajan ja se lapsi siellä itsekseen ja käy jotakin kysyä ja oota vähän ja mitä sä taas vikiset? No vikiset, koska 2 tuntia on ollut itsekseen ja haluaisi, tämä on niinku fakta, haluaisi tehdä jotakin. Entäkö sitten mieluummin mä oman lapseni laittaisin sinne halkoja kantamaan ja olemaan siinä yhteiset ruokahetket, sitten joku tuo eväskori. Ja kyllä mä kaipaan ainakin niinku vanhasta ajasta just tämmöisiä paljon hyviä elementtejä. Näin se voi olla, että niin vanhempia kiinnostaa se some enemmän ja kännykkä. Että jos katsotaan enemmän sitä kännykkää kuin sitä omaa lasta ja niin kuin sanoit tuossa, että se yhdessä oleminen ja yhteen tuleminen ja yhdessä tekeminen, niin puhutaan yhteisöllisyydestä, niin se on parasta sitä syrjäytymisen ehkäisyä, että niin kuin me ollaan yhtä joukkoa ja tehdään asioita yhdessä. Joo, mikä nyt on niin kuin semmoinen isoin ongelma, että meillähän some tuuttaa ja tuo mediassa esille joka paikassa sitä, että vanhemmat, että pitää antaa lapsille aika ja tuon esille, että mitä se yhteinen aika lapselle antaa. Ei niitä ole ennen tarvinnut kertoa. Se on ollut ihan automaattista. Siellä on lähdetty äitin kanssa navettaan ja siellä on tehty ja sitä aikaa on saatu. Et monesti mietinkin, että miten tämä on lyhyessä ajassa, koska ethän sä aika vanha sälli ole. Ei meidän tarvitse sinne kauas mennä, jos me mennään 60-luvulle. Mä oon itse tullut perässä 70-luvulla. Niin se on aika lyhyt tuo aika kuitenkin, mikä harppaus me ollaan tehty. Ja lasten kanssa ei tarvitse mitään aivan erikoista, ei tarvitse mennä laskettelukeskuksiin eikä ulkomaille. Että omilta tytöltäni kysynyt, että mikä oli parasta, niin parasta oli se lauantai-iltana. Syötiin jäätelöä ja katsottiin telekkaria siinä lattialla ja näin. Ei ne ihmeellisiä juttuja tarvitse olla. Joo, mun parhaat lapsuusmuistot on kans sieltä, tai parhaat, mutta parhaimpia, niin oli se perjantai-ilta, oliko se Dallasi vai mikä sieltä tuli, mutta mä sain sen karkkipussin, sen lasisen livukkapullon, käytiin saunassa ja se oli se meidän yhteinen hetki. Aivan huippu. Se on iso juttu. Joo, mä monesti naurankin, että tuolla perhekodilla, että Hanna kun on töissä, niin nuoret sanoo, että taas me mennään mettään tai tulee äärelle. Nytkin kun on ollut näitä lomia ja tämmöisiä, niin kyllä mä oon lapset vienyt sinne tulee äärelle ja luontoon ja se on ollut sitä, että me lähdetään reissuun, me tehdään, ja nuoret on viihtynyt. Et se on vaan, että se jää niille semmoiseksi mukavaksi kokemukseksi, vaikka se ensin saattaa tulla, että mä en lähde mihinkään ja tullaan niin kuin näin. Mut kummasti siinä vaan, kun alkaa ruoka ja makkara tuoksua ja ollaan ja vietetään yhteistä aikaa, niin kyllä se vaan on iso juttu. Kyllä tämä Ouluhan on semmoinen erikoinen paikka, että tässä on tämä luonto tosi lähellä, että me ollaan tässä Oulujoki suistossa, että tässä on Ainolan puisto 100 metrin päässä, eli pääsee luontoon ihan lähellekin. Ja tietysti meillä on Koitelia, meillä on Virpiniemiä, meillä on Varjakkaa. Eli hienoja paikkoja, siellä on nuotiopaikkoja. Tässäkin löytyy Kuusinsaaresta useita nuotiopaikkoja, että voidaan lähteä retkelle, eikä tarvitse lähteä kauas. Että mä asun tuossa Pokkityörmänä, tai tämä näkyykin tuo mun koti tuolta takaa, niin ei tarvitse hirveän kauas mennä, niin voi kokea, että on luonnossa ja saa hengitellä sitä hyvää ilmaa sitten ja tulee semmoinen, mä monesti sanon, kun mä käyn käveleskelemässä, että se on vähän mulla niin kuin kirkossa kävisi, että mä siellä myös keskustelen sitten sen luonnon kanssa myös, että tämä luonto on tosi tärkeä. Mä uskon myös, että nuorten ja lasten kanssa niin on erityisen tärkeä niin opettaa ihan näitä perusasioita. Pitää olla kampetta tarpeeksi ja miten tehdään nuotio ja siellä voidaan sitten keittää kahvit ja paistaa makkaraa ja se on iso kokemus. Joo, Oululle pitää antaa isot uploadit siitä, että täällä on oikeasti semmoisia nuotiopaikkoja, mihin voi mennä. Että ei tarvi olla aina niin eräihminen ja tietää kaiken maailman eräjuttuja, vaan on tosi mahtavasti, pääsee autollakin lähelle niin tämmöisiä tulipaikkoja ja niitä on ympäri Oulua. Mun täytyy sanoa tuo Ainolan puisto, että nyt 8 vuotta, kun mä oon siellä perhekodissa ollut, niin sitten on tullut
todella tuttu. Me käydään siellä ihan älyttömästi ja nuorekin kaipaa, että mennään nyt kun on syksy, mennään nyt kun on talvi. Se on aina erinäköinen, tämä on tosi kaunista aluetta. Sitten me mennään kesällä, siellä on mahtava iso puu, niin sinne puu alle ja ollaan siellä, että tänne me voidaan tulla joskus retkelle ja käydä ajaa semmoista mielikuvitusleikkiä ja tämmöistä. Että Oulussa on kyllä, täytyy sanoa, että me hyödynnetään tosi paljon Kiimingissä vaikka ollaan. Niin. Ja tuossa Ainuussahan käy paljon lapsiperheitä, eli kyllä. Minunkin Mirellan, Väinö ja Paavo käyvät siellä niin ihan viikoittain ja siinä on todellakin rakennettu ihan mahtava leikkipaikka myös, jota voidaan käyttää talvella myös. Eli siellä voi vaikka laudalla laskea. Mulla oli semmoinen videokin tuossa, jota lähetteli kavereille, niin jossa Väinö laski 2V laskeja laudalla ja hieno paikka kaikkinensa. Joo. Se on ihana paikka, koska siellä aikuisetkin altistuu leikkiin. Meilläkin viimeksi, kun käytiin, niin siinä oli kaksi muutakin ohjaajaa mukana ja nuoret. Ja siellä on semmoinen pyörivä häkkyrä, niin ne ohjaajat yritti päästä sinne kyytiin. Ei ne päässyt, ja minä nauroin, että tuosta ei tule mitään. Nuoret oli ylpeitä, kun ne pääsi ja istui siellä kyyissä. Että on kyllä tosi mahtava paikka ja kaunis niin kuin alue. No hei! Mennäpä takaisin sinne. Sä olit siellä töissä ja mitä sitten Juha-elämässä tapahtui? Siis puhutaan sitä Oijärvestä, joo. Kyllä. Siinä oli semmoisia erityisiä piirteitä. Mä joskus miettinyt, että miksi musta tuli vahva, niin mä olin aika paljon kamarissa treenaamassa ja mä jotenkin ajattelin, että se pitää ansata tämä olemassaolo. Ja paljon punnertelin ja kyykkäsin ja treenasin, eli voi sanoa, että se urheilu oli ihan joka päivästä sen työnteon lisäksi, että niin sieltä sitten mä olin vähän ylivilkas poika silloin Kuivaniemen kunnallisessa keskikoulussa ja kun olin Oulun kaupungin lapsi, niin suosittelivat, että tulen tänne 7H-luokalle Pohjankartanoon ja niinhän mä tulin joulutauolla, se ei ollut ihan normaali aika jostakin syystä, vaan sitten katsottiin semmoinen sopiva hetki tässä ja se oli eka välitunti, niin oli landepaukku lehmän paskaa kengissä ja jotenkin se lähti huonosti liikkeelle, mutta ne oli sen verran vahvaa, että niin minua ehkä ruvettiin sitten kunnioittamaan ja arvostamaan sitten niissä pienissä. Oletteko ollut kiusaamista kuitenkin? No sitä oli, että ne alkeet oli kyllä jo täysin olemassa jo silloin 70-luvulla täällä, että niin, mutta niin, mä en lähtenyt siihen mukaan, että mä käytin omia keinoja, jota en vitsi tässä nyt mainita, mutta näin se lähti. Ja tietysti siinä hetken kuluttua sitten tuli nyrkkeily mukaan ja olin joskus heittänyt keihästäkin P-poikana, niin hän oli 16-vuotiaana vähän yli 60 metriä, että takakäsi oli kohtuullisen vahva ja nyrkkeily tuli mukaan ja valmentaja, legendaarinen valmentaja Toivo Mikkola joskus sanoi, että nyrkkiä ei kannata käyttää missään muualla kuin nyrkkeilykehässä ja hanskat kädessä ja sitä opin jo silloin murrosiässä, että nyt ei tapella, vaan lähdetään pois hetkestä sitten, jos näyttää, että tilanne kärjistyy jotenkin. Ja 6 Suomen mestaruutta sitä nyrkkeilystä voitiin ja taidaan olla viimeisin, en varmastikaan viimeinen, mutta viimeisin oululainen olympianyrkkeilijä. Sitäkin tuli harrasteltua ja armeijahan mä menin 17-vuotiaana ja 34 vuotta oli siellä armeijassa. Majuurihon sotilasarvo ja turvallisuuspäällikkönä jäin sitten sotilaseläkkeelle tuossa hetki sitten. Ja opiskelinhan pikkusen sitten vielä teologian maisteriksi tuolla Helsingin yliopistossa, että ne oli semmoinen tarkoitus, että lopettaisinkin tämän politiikkahypötyksen, mutta ne sitten on tarjottu hyviä tehtäviä. Ne näyttää, että en ole papihommia tehnyt nyt kuitenkaan, vaan tehnyt ihan sitten auttanut ihmisiä muuten tuolta kaupunkimiljöstä. Joo, ja sitten sehän on auttamistyötä ja sinut tunti ja sun luonteen, niin se on oikeasti auttamistyötä, että se ei ole vaan pelkkää politiikkaa ja niin kuin tämmöistä, että mutta ei mennä politiikkaan. Ei, vaan missään tapauksessa. Koska mä haluan tietää semmoisen jutun, tuli mieleen tuossa, kerroit sitä nyrkkeilyharrastuksesta, kun se tuli, niin sehän oli sulle semmoinen tosi voimauttava ja hyvä juttu, että sulla oli semmoinen asia, mihin sä kiinnität huomiota ja missä sä pääset kokemaan niitä onnistumisia ja kehittymään ja tämmöistä, niin nuorille mä aina sanon, että harrastuksia. Kaikille löytyy joku ja itsekin työn puolesta, kun on nuorten kanssa töissä, niin me haetaan tosi aktiivisesti heille oman näköistä harrastusta. Meillä on siellä nuoria, joka yksi harrastaa nytten potkunyrkkeilyä ja sitten on monenlaista muuta harrastusta. Just se, että on joku purkukeino, joku terve purkukeino. Ja sitten tuo, että kun sä sanoit, että
se oli sanonut se valmentaja, että nyrkkeä ei heilu tätä kuin hanska kädessä ja kehässä, niin se on kasvatustyötä, että sitten siellä on kuitenkin se hierarkia ja se valmentaja on semmoinen, mikä pitää ollakin, että se on ylempänä, että tänä päivänä mä koen vähän, että meillä sekoittuu semmoiset vanhempien ihmisten kunnioittamiset ja kaikki tämmöiset on jäänyt vähän minun mielestä liian niin kuin taustalle, niin ne on tosi kasvattavia, koska siellä on sitten se, ja sitten jos on joukkuepeli, niin siellä opitaan vähän semmoista pettymystäkin, että okei, tästä tuli nytten joukkueen niin kuin johtaja, kapteeni, mitä ikinä onkaan, mä en vielä päässyt, ja niin kuin, sitten kun päästään kapteeniksi, niin se taas ylentää, että siellä on tosi semmoisia hyviä niin kuin kasvatuksellisia kyllä juttuja. Sä oot erittäin oikeassa tuossa, että meidän vanhempien tärkeä tehtävä on kannustaa, kustantaa ja kuljettaa lapsia harrastuksiin, ja se on hirveän tärkeä asia. Jossakin vaiheessa sanottiin, että varjelle lapset liialta harrastuksella, mutta edes yksi harrastus, ja jos se on liikuntaharrastus, se antaa poltta sitten ihan loppuelämään, ja se on kauhean tärkeä. Ja mä jotenkin koen tuon nyrkkeilyuraan myös, että se on vähän niin kuin elämä itse, että sun pitää asettaa se tavoite, se on jossain täällä, musta tulee Suomen mestari, Suomen paras. Ja sitten vähän pitää miettiä, että mitä se vaatii, nämä voimisteluliikkeet. Pitää treenata 2-3 kertaa päivässä, onko mä siihen valmis. Se on ihan sama asia kuin tämä elämäkin, että mä haluan päästä tonne. Ja sitten mä mietin, mitä se vaatii. Ja pitää tehdä, että ne asiat, ne voimisteluliikkeet siihen, että mitä se vaatii. Että se on hyvää harjoitusta. Ja tietenkin puhutaan kamppailu-urheilusta, niin siinä myös pitää mieltä hallita, että ne ihmiset, jotka osaavat näitä lajeja, niin niitä ei voi käyttää väärin, ne on äärimmäisen vaarallisia. Tietysti äärimmäisessä tilanteessa sitten itsepuolustukseksi, mutta ne nyrkkeily ei ole, eikä potkunyrkkeily ole itsepuolustuslaji, vaan ne on kilpaurheilulajeja tai kuntourheilulajeja. Meillä muuten tuossa Raksilla uimahallilla on sellainen tilanne, että meillä myös pidetään tämmöisiä sosiaalisia treenejä, eli nuoria, lähinnä kyllä poikia, jotka käyvät. Onko sä itsekin siellä toiminnassa? Kyllä, minä olen mukana ja käydään reenaamassa. Ja ensin keskitytään siihen treenaamiseen ja fyysiseen elämään ja sitten vähän myöhemmin mennään kahvioon ja rupatellaan sitten, että minkälaisia muita tavoitteita on elämässä. Ja se tavoite on ensin treenata ja laittaa itseään hyvään kuntoon ja oppia niitä asioita, niin se voi helposti liittää sitten vaikka koulun käyntiin se asia. Kyllä, se on semmoinen voimavara, mikä auttaa elämän joka osa-alueella. Ja sitten tuo just, että se ei ole pelkästään se, toit hyvin esille tuossa teidän toiminnassakin sen, että siellä nyrkkeillään ja käydään liikkumassa, mikä on äärettömän hyvä. Mutta sen jälkeen tähän pitäisi panostaa monen urheiluseuran ja monen valmentajan. Ja mennään sitten sinne kahville ja voidaan puhua sitten muutakin. Siinä tulee se, niin kuin se sosiaalisuus hirveän hyvin. Se on juuri näin. Ja ei se ole pelkkää pistareiden pitämistä ja säkkien lyömistä ja pois lähtemistä ja tulemista, vaan siihen ihan olennaisesti liittyy myös ne kehityskeskustelut valmentajan kanssa. Ja kyllä muistan Mikkolan Topin, niin kyllähän sanoit, että on tärkeää pojat käydä koulu ja pärjätä kyllä siellä ja saada itselle sitten ammatti sitä kautta. Että niin, se on ollut jo silloin 70-luvulla, kun itse aloitin tämän lajin harrastamisen, niin on ollut tärkeää tämä muukin puoli kuin pelkästään se fyysinen puoli. Mä kuuntelin tuossa toistapäivänä mielenkiintoisen podcastin, missä on ammattilaisia, ihan tämmöisiä sosiaali- ja kasvatusalan ammattilaisia taustalla, niin siinä oli hyvin se, että me voidaan opiskella ja olla siellä somessa ja käydä kaiken maailman kouluja ja juttuja siellä. Me harhauttaa vähän semmoisen, että me tavallaan niin kuin aiotaan aina tehdä ja haaveillaan ehkä jostakin urheilun aloittamisesta tai harrastukseen. Me ahmitaan sitä tietoa ja me ei huomata, että me jäähän pyörii siihen. Et tietoahan me voidaan pantata itteemme kuin paljon vaan, mutta sitten jos me halutaan elämässä eteenpäin, niin kuin ennen vanhan, niin ei ne halot ole liikkunut sillä, että me tutkitaan, minkälainen on koivu ja kuinka kauan se pallaa ja niin kuin tämmöisiä asioita, vaan sun täytyy lähteä tekemään niitä asioita. Laittaa se puhelisivuun, tietoa on tullut ja lähteä tekemään niitä asioita, lähteä kohtaamaan niitä asioita. Ja yksi sellainen asia, jota ei kirjasta oikein voi lukea, niin on ihmissuhdetaidot, vuorovaikutustaidot ja se, että asioita tehdään yhdessä. Ja yhdessä tekeminen liittyy olennaisesti luottamukseen ja luottamus rakentuu siitä, että kunnioitetaan ja arvostetaan toinen toisiamme.
se on semmoinen asia, jota ei tuolta yliopistossakaan tai olla oppiaineena, tai saattaa se ollakin, mutta tämä voi vaan oppia kokemuksen kautta. Ja se on tärkeää, että ollaan myös vuorovaikutuksessa toisten kanssa ja opitaan arvostamaan kaikkia ihmisiä. Tuo on tosi tärkeää ja ihan sieltä lapsuudesta asti, että just yksi päivä oman lapseni kanssa, joka on 26-vuotias, niin juttelin tästä, että tai totesin, että miten ihmeessä susta on tullut niin sosiaalinen. No, täällä on sosiaalinen tyyppi, mutta on se siitäkin, että Henkka sanoi sitten, että eikö näitä muista, että aina kun aamulla herätti, kun mä olin pieni, sulla oli reffit jonkun äitin kanssa, me mentiin leikkipuistoon ja ne leikki siellä ja sitten me äitit saatiin sitä sosiaalisuutta. Sitä ei haettu mistään puhelimesta tai jääty sinne sisälle, vaan me lähdettiin, että me saatiin sitä sosiaalisuutta ja se siellä tulee sitten, että se on tosi tärkeä voimavara. Nyt niin jotenkin nousi, niin tuntui hyvältä, kun se tuli vielä oman lapsesta. Ehkä näin muista, kun me lähdettiin aina leikkipuistoon ja sitten mä sain leikkiä sen ja sen kanssa ja sä olit sen ja siellä oli uusiakin tyyppejä monesti ja niin kuin näin, että kyllä, jotain olen tehnyt oikein. Että niin kuin tämmöistä kaipaan, että ihan rehellisesti näistä on mukaan hyvä puhuakin mun mielestä, koska ne herätteleekin myös sitten ihmisiä omaa ajankäyttöön ja koska se on pois kuitenkin sitä tärkeimmältä omalta lapselta, joka kasvaa sitä, niin kuin sitä elämää ja pitää saada hyvä kasvualusta ja siihen. Se on mahtavaa, että sulla nousee nuo asiat esille tekemisellä myös, Juha, että se ei ole vaan pelkästään, että sä puhut, että liikunta on hyvästä ja se on hyvästä ja mä oon itse nyrkkeily ennen ja näin, vaan sä oot konkreettisesti tuolla toiminnassa mukana, jos et itse aina kerkiä, niin mä tiedän, että sä mahdollistat sitä toimintaa myös ja annat kaikkesi, tukesi ja mitä vaan voi niin kuin sille, että se tapahtuu, niin musta on tosi hienoa, että säkin oot kuitenkin esillä ja Oulussa hyvin tunnetaan näin, niin mä oon oikein tyytyväinen kuule taas siihen, joo, että kyllä, kyllä, ja puhut semmoisista asioista, kuitenkin mä tunnistan nuoria poikia, ehkä tyttöjä, mutta poikien kanssa nyt selkeästi enemmän on ollut tekemisissä, joilla ei ole välttämättä sitä isähahmoa ollut siinä kotona, ja en tiedä, että voiko se valmentaja olla, ei ehkä isähahmo, mutta vähän miehenmaallina, ja sitten voidaan niin kuin jutella vähän niin kuin mies miehelle, ja näin se menee vaan, että ensin puhutaan vähän treenaamisesta, ja sitten puhutaan elämästä, ja kysytään, että hei, onko sulla minkäänlaisia unelmia, ja mitä sä haluat, ja jos sanoo, että en mä tiedä, niin pari viikon päästä he tietää, kun he miettii elämänsä myös siinä, että se on semmoinen tärkeä kokonaisuus myös. Kyllä. Näillä sitten päästään ja tarvittaessa vielä pitkällekin. Kyllä, ja ne sanotut sanat ja semmoiset nuorten herättely. Ja sitten myös se, että mä olen sitä mieltä, että ei tarvi olla liian kahdella. Että joskus on täytyy nuorelle sanoa myös kovasti, vaikka se tuntuu, että ei voi mennä sinne niin kuin liian. Että sitten se nuori joutuu miettimään. Mä oon joutunut omalle pojalle sanoa, että mulla on sydäntä kivistänyt. Tiedätkö, äiti ei voi nyt auttaa, sun pitää miettiä itse tämä juttu nyt näin. Sä puhut semmoista asioista kuin rajoista ja rakkaudesta. Kyllä. Ja ne on hyvin lähellä toisia. Eli jos ei ole rajoja, niin ei sitä rakkauttakaan jossakin vaiheessa. Ja on sen verran huomannut tätä omaa elämääni, että niin se elämä tarvii sen, että vähintään yksi aikuinen ihminen, joka tukee ja kannustaa ja on varma, että se tulee vielä jotakin. Että se vaatii sen yhden, edes yhden aikuisen, kyllä, joka luottaa sinua, että sä oot ja sä kyllä pääset ja sä meet. Kyllä. Ja pakko nostaa tuohon esimerkki omalta kohdalta vielä tuosta pojasta, kun me vasta nimittäin juteltiin just näistä, sattui hyvin, kun meillä oli vielä tämä haastattelu nyt, niin meidän Henri sanoi, että äiti, sä olit hirveän tiukka silloin, kun mä olin lapsi. Sä olit niin tiukka ja välillä tuntui näin, mutta mulla oli niin hyvä lapsuus, kun olla ja voi. Yeah. Eli rajat ja rakkaus, yeah, niin sehän lapsihan tajuaa, mä sanon monesti niin kuin vanhemmille, että älkää pelätkö asettaa niitä rajoja, opettaa vanhempien ihmisten kunnioitusta, opettaa tämmöistä, koska sitten kun se lapsi on aikuinen, se tulee ja sanoo, että kiitos kun teit, kiitos kun olit. Mä muistelen niin omia tyttäriä, niin meillä oli semmoiset kelloajat, että mä kävin hakemassa kaupungintalon pihalta aina ja 11:00, kun tuli vähän ikää enemmän, niin äärimmillään jopa 13:00. Ja se piti olla silloin yhden aikaa sinne. Sanoitaan niitä sääntöjä, mitä oli sovittu, että ei nautita alkoholia eikä hölmöillä. Muistan sen hetken ja ne ajat, että
tyttöjä vähän hävetti, kun isä oli hakemassa. Mm-hmm. Sitten vietiin muitakin tyttöjä ensin kotiin ja sitten mentiin näin. Ja kuitenkin sain nähdä sen, että minkälainen se tuo, käytän tämmöistä termiä sotilaan, että taistelukenttä viikonloppuisin oli, että on ihan hyvä kaikkien vanhempikin käydä katsomassa, mitä siellä tapahtuu. Että, ja anna niitä rajoja ja sanoa, että tuo on se kelloaika, milloin sun pitää olla kotona. Ja tietysti vielä, jos käy illalla ja yöllä hakemassa lapsia vaikka kaupungintalon pihalta, niin saa vähän nähdä, että mikä, mitä se elämä siellä oikeasti on. Kalevi isälle terveisiä, kyllä mua hävetti silloin, kun mä olin semmoinen teini, niin iskä, iskä kurvas haukiputtaa Essolle. No niin, kotiin meno aika. Jos en ollut siinä, niin se vaikka hakija, mistä se aina löysi, sillä oli semmoinen vainu, että tuota, sieltä se tulee varmasti niin kuin Henrillekin se, että kun sä oot tiukka ja niin kuin näin, niin on ollut kuitenkin itselläkin ne rajat. Ja niin ne pitää ihan oikeasti ollakin, että me niitä lapsen aivoilla kulkevia 16-vuotiaita isoja ihmisiä, niin kyllä ne tarvii sen sinne taustalle. Meidän Anna oli 15 tai 16 ja oli sovittu, että kun sä menet kylään jonkun kaverin tykön, niin silloin ei lähdetä kaupungille. Ja mä soittelin illalla, ei vastannut kännykkään. Siitä on tosiaan jo 20 vuotta ainakin aikaa. Ja soitin sitten ne perheeseen ja kysyin, että no ne meni käväseen tuossa Valveella. Ja että jaa, meidän Annalla ei ollut lupa ja ajoin tuohon kaupungintalon pihalle ja sanoin vahtimestarille, siellä oli joku diskohomma, siinä oli pyörimässä, että käy hakkeen tytön ja katselin siellä, näytti, oli hauskaa siellä tanssilattille ja katseet kohtasi ja isä näytti, että tänne, niin Anna tiesi, että nyt lähdetään ja ei aivan heti ensi viikonloppuna tulla uudestaan, että se raja oli siinä. Kyllä, mä oon ollut kanssa arestissa. Arestiksi ja sitä sanottiin, ei meitä lukitu huoneeseen, mutta ei tarvinnut perjantaina, niin kyllä mä tiesin, että ei Kale isälle sanota, että voisin mä mennä diskoon, kun mä tiesin, että nope, imuroja ja tehdä, ja katsotaan ne Dallasit vielä kun uudelleen, että rupiaako se maistuu se kavereiden kanssa eläminen, että tullaan oikeaan aikaan. Mutta tuo on just semmoista oikeasti turvallista, ja mä oon törmännyt siihen myös perhekotityössä, että nuoret, jotka on lähtenyt jo meiltä pois, on kasvaneet siinä, mä oon tehnyt töitä monta vuotta, niin on sanoneen jälkeenpäin, että voi öttöhällä ärsytti silloin, mutta kiitos kun sanoit, kiitos kun pittiit. Ei ollut rajanpitäjää, se tarvii sen aikuisen siihen. Kyllä, ja puhutaan niistä rajoista ja rakkaudesta, mutta yksi tärkeä asia on myös meidän aikuisten esimerkki, että kyllä. Sanotaan, että se on kyllä varmasti tärkein johtamisväline, jos näin voidaan sanoa, niin miten lapsille näytetään mallia, että näytetään liikunnasta ja terveistä elämäntavoista hyvää esimerkkiä. Toimitaan niin kuin pitää toimia, ei pelkästään sanota, niin se kyllä lapset oppii. Joo, kyllä se on. Ja kun ajatellaan, niin kuin mikä vanhemmalla on se rooli lapsen elämässä, niin sehän on siis jotain isoa siellä, vaikka se lapsi välillä kritisoi, niin kyllä se ihminen, jos se tekee ja antaa esimerkkiä, niin kyllä se kantaa pitkälle. Sama on sitten myös ulkopuolelta tulevilta ihmisiltä. Tämä on se juttu, mitä mä tarkoitin, miksi mä oon niin tyytyväinen, miten sinä toimit, että sä puhut näitä asioita, mutta sinä olet kuitenkin esillä oleva ihminen, sinua tunnetaan, ihan samalla lailla joku julkis tuolla, kun ne tekee hyviä asioita, niin kyllä meikäläinen lastensuojelutyöntekijä, että ihana kun teet, että se antaa, että hitsi, hei, tuolla tekee ja näin, niin kyllä mäkin, ja se esimerkki, että meillä on aika iso vastuu niin kuin lapsista sitten myös, niin kuin se ei ole pelkästään vaan se oma, vaan sitten muidenkin lapset ja tämmöiset. Kyllä se oli se esimerkki ja rajat ja rakkaus. Rajat on rakkaus, niin, se mitenkään. Tässä on hyviä sanoja. Kyllä me niitä kaivataan ja niitä onneksi on ja vielä enemmän, kun jaksetaan panostaa kaikista korona-ajoista ja kaikista huolimatta, niin katsoa sinne oman kodin seinien sisälle ja katsoa sitä lasta, miten se jaksaa tekeekö se läksyt. Se ei ole kiva olla sanomassa, mutta se, kun jaksetaan, niin sieltä saadaan tosi mahtavia tyyppejä maailmaan ja kannustetaan liikunnan pariin niitä. Kiitoksia Juha aivan älyttömästi. Mulla tuli 100 ideaa uuteen haastatteluun, mutta eiköhän me tehdä semmoinen oma Juha-jaksot sitten. Mutta oikeasti tulen palaamaan tuossa ihan lähiaikoina uudelleen, että katsojillekin tiedoksi, niin otan kyllä Juha, jäi monta asiaa tästä kasvatuksesta ja kaikesta tämmöisestä, niin nyt mulla tänne, että me oltaisiin vielä huomennakin tässä, niin tosi mielenkiintoista. Kiitos ihan älyttömästi. Kiitoksia, Anna. Kutsuit. Minä kutsun sinut mielellään. Joo. Kiitos. Kiitos.
vaikinaa tapaa. Mm.